niin, te rakkaat murmelit. Mä päätin kaksi asiaa. Mä päätin, että minä en vittu kolaa jouluaattona, enkä kolaa, ellei ole tarvis. Enkä myöskään kolan. Joten mä löin tosta yhden skuppen käymää ja päätin kokeilla, millainen se liikkuu tällä talvella. Erittäin huonosti. Mutta se ei ollut se pointti. Mun pointti on se, että nyt on jouluaatto. Ja tuo... mä julkaisen tasaisen tahtiin, sieltä tulee videoita, ne on sellainen niin kuin ajoitettu, tulee uuteen vuoteen saakka, aloitamme sitten uuden vuoden uusilla kujella ja toivotaan, että se on tuleva vuosi jopa paremmin. Ja toi, mä haluan toivottaa kaikille mun tilaajilleni oikein hyvää joulua ja todella onnellista uutta vuotta. Mä olen ollut Matusvare, tää on ollut Vlogi, tullaan näkemään tammikuussa. Se on moro. Mm.